Markku Alenen Jyväskylän Suurajoista saanut kauan kaipaamaansa MM-voittoa. Lähdemme vielä kuitenkin alkukesän tapahtumiin ja seuraamaan Lancia-tallin testejä Karkkilan Antiaisissa. No niin, taas on Lancia-talli tullut Suomeen ja testihommiin. Mitäs tällä kertaa testataan? No me ollaan nyt samalla lailla kuin viime vuonna, että me ollaan ajettu täällä Karkkilassa joka 10 vuotta. Me ajetaan nyt Jyväskylän ja Uuden-Seelannin testiä, että me ajetaan samalla alustalla Uusi-Seelanti ja Jyväskylä ja silloin me pystytään tekemään 2 rallin tästä autoja. Ja on ollut pieni probleemoita, mutta mä uskon, että me voitetaan ne vielä täällä, että testi on lähtenyt vähän kyllä huonosti käyntiin. Mitkä ovat olleet suurimmat ongelmat? No meillä on ollut niin kuin mun tämän koko kevään mun probleema, että mulla on mennyt nyt eilen moottori, nyt äsken meni taas toi hihna poikki ja eilen meni turbo ja 1 vaihdelaatikko ja sähköpuoli ei pelaa meillä, että sitä me ei saada oikein pelaamaan, että se on hyvä, että se on täällä testissä, että toivotaan nyt alkaa niin kuin kausi kääntyä parempaan suuntaan mun suhteen, että tuo tekniikka alkaisi pelaa. Täälläkään niin ei päivääkään ilman murheita. Viimeinen moottoririkko, kun tuli äsken, niin kivi meni hihnan väliin ja se poikkasi hihnan. Eikö sitä ole suojattu mitenkään? Se on suojattu, mutta se oli hypyn jälkeen ja mä luulen vähän, että se pelti antoi peristää vastaavaa ja kivi pääsi väliin ja siinä sitten poikkasi se. Nyt kun on 6 osakilpailua takana, niin miten on tämä alkukausi mennyt, jos lähdetään esimerkiksi Monte Carlosta liikkumaan eteenpäin? No Monacossa oli mulla mulla meni 2 nokkaaksi, eli poikki ja se toinen sitten keskeytti, mutta mulla meni heti kokoontumisajoissa jo, että ennen Milanoa täällä moottoritiellä katkesi ensimmäinen ja sitten siellä toisena vai 3. yönä katkesi tämä toinen ja sitten mä jäinkin pätkälle. Et mulla oli koko kilpailun ajan, mulla oli sähköpuoli ihan sekaisin. Ruotsin ralli oli mulle itselleni pettymys, mun mielestä se olisi pitänyt voittaa. Että mä en siellä päässyt mihinkään. Ja sitten kun vaadittiin kompressori viimeisenä aamuna, niin sit alkoi mennä, kun oli enää 7 pätkää jäljellä. Mut puuttui täysin niin kuin tehokoneesta. Portugali oli niin kuin se oli hässäkkä. Safari. Mun mielestä tänä vuonna meillä oli auto erittäin hyvä siellä, mutta rele purkas meidän akun yöllä ja sit seistää sen takia se, mitä seisti vähän reilu tunti siellä. Ja tullaan 3. Siinä suhteessa oli ihan hyvä, mutta kuitenkin sanotaan, että ei tommosia 3. tässä vaiheessa lasketa, että me päästiin siinä vaiheessa Pösön ohi. Mentiin MMS Pösön ohi ja sitten mentiin Korsikalle. Se nyt oli Korsika, mikä oli sitten taas, että se oli Lancia lopetti kesken ja kaikki tämä, mikä tapahtui. Ja nyt Kreikka oli sitten mun mielestä, meidän onni olisi pitänyt kääntyä jo niin hyväksi, että me oltaisiin voitettu siellä, mutta Lancia-tiimillä ei ollut onnea siellä ollenkaan.